Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Savonmaan lammasfarmari touhuihin. Nyt on kuulkaa semmonen juttu, että meidän tarvitsee hakea yksi heinäpaali tai ruohopaali. Kumpi nyt olikaan lampaalle parempi? Ruoho. Niin saadaan tehokkuus nousemaan ja sitten mä kattelin, että mulla olisi semmonen open pasture lammashomma, joka me saatais tähän kaatamatta yhtään puuta. Että lampaat vois vaellella vapaasti tuolla. Niin saadaan lisää lampaita. Se olisi tässä. Ja laitetaan se maaholle. Tai tehdään sit se siis näin päin. Katsotaan missä se menee se toinen. Tossa noin. Tänne me saadaan nyt lampaita. Joo, tohon tulee vesi ja tähän mahtuu sit 120 niitä. Niin tänne sitten. Nää pitää itse asiassa kaataa nää puut tästä. No, meidän pitää jossain vaiheessa kuitenkin ehkä hankkia moottorisaha, niin otetaan nyt sitten tästä. Otetaan husku. Vedetään toi lumberjackille pois. Noin. Kaadetaan sinutkin siitä pois. Kantoja ei jätetä tähän, kun tähän tulee noita. Lavoja, niin ne on vähän eessä sitten. Mä vähän kattelin, että tänne pitäisi päästä sitten ihan kyllä traktorilla tulemaan, tuomaan vettä sun muuta. Aha. Ai niin, nää on näitä ärsyttäviä puita. No, otetaan tosta toi. Noin. Tosta noin. Mitähän tapahtuu tolle? Noin. Toi lähti tosta nätisti. Saataiskohan me toi jotenkin nätisti kans hyvä. Mä vihaan näitä puita, jos on näin monta oksaa tässä pelissä. No onneksi nyt suurin osa lähtee tosta niinku nätisti. No. Ei sitten. 144 kiloa painaa tää. Toi karahka ja noin. Ne saa jäädä tohon noin. Noin. No, lampaat pääsee nyt käymään uimassa tossa kulmauksessa, mutta oliks täällä kans jossain? Se oli täällä. Noin. No, eiköhän vaan sitten oteta tosta Valtra ja käydä viemässä vähän vettä sinne valmiiksi jo. Sitten meidän pitää ottaa noi piikit tohon ja oho. Käydä hakemassa niitä paaleja tuolta kaupalta. Laitetaan noille vähän lisää vettä. Ja sitten ajetaan tonne. Jätetään reitti sinne
toiselle. Täältä mun mielestä pääsee. Nätisti menee. Saaks tänne muuten edes laitettua vettä ennen kuin on lampaita? Saa. Katsotaan paljon sinne menee. Ai ei me nähdä. No, menee mitä menee. No ei sinne paljon mennyt. Tää onkin oikeastaan aika hyvä paikka tälle. Tästä pääsee kiertää tälleen nätisti ympäri. Niin. Mikäs sen mukavempaa? Ei ihan vielä laiteta tuota pois. Täytetään kärry saman tien. Kerta se meidän perässä on, niin miksei me sitä täytettäis kiinni. Joo, tosiaan nyt tulee sitten 2 kertaa viikossa. Video tiistaisin tulee tää Savonmaa ja torstaisin tulee sitten Karhuvaara. Ja nää taitaa olla nyt ne 2 sarjaa, joita pidetään sitten niin pitkään kunnes Farming Simulator 25 tulee. Ja sitten kun se tulee, niin me täytyy katsoa, että mitä mä keksisi sen kanssa sitten. Aloitetaanko mikä karttaa vai aloitetaanko 2 karttaa siitä. Mut se ei oo tämän päivän ongelma. Koska peliä ei oo julkaistu edes vielä. Ei oo vasta tullut kuin tietoa 1 kartasta. 1 Factsheet Friday tullut. Niin se ei oo nyt se suurin huolenaihe. Sitten. Ostetaan parit paalit. Aika kalliit. Tässä olisi 3500 litraa. Joo. Viis puol. Jos mä otan niitä 2. Katsotaan riittäisikö ne. Mut meillä on tosiaan nyt toi 1 lammaslaidun tuolla ja sitten on toi pienempi, mikä oli valmiina tuolla, niin veikkaan, että kyllä me niillä 2 päästään jo pitkälle. Kyläläisetkin herännyt ja jää, siinä on maalaismarkkinat tänään. Tehdään semmonen, että siirretään toi ylempi paali tosta tohon viereen ja otetaan molemmat piikille sitten. Kuulostaa kauhealta sanoa, että viedään paalit piikille. No niin, nyt pois alta risut ja männykkävyt. Tää on vähän painava tosta edestä tää meidän kuorma, mut kyllä me päästään perille. Noin. Ostitko tomaatteja kenties? Nyt on kyllä joulukuu, että en usko. Ainakaan maalaismarkkinoilta. Paikallisia tomaatteja et ostanut. Noin, sitten rauhallisesti liikutaan. Ei ainakaan vielä ole ilmaantunut tuonne niitä rikkakasveja, mutta me ei pystytä istuttaa vielä ruohoa sinne, niin se on vähän haasteellinen.
Noin. Onneksi ei ole tosiaan kaupalta pitkä matka tänne meidän omalle farmille, niin... Tämä on muuten nyt vähän tiellä toi. Meidän vesikärry, mutta... Kyy, me saadaan tohon toi paali. Oho. Noin, ja sitten... Toiselle laitumelle kans. Varmaan joudutaan, kun kesä tulee, niin... Tekee parikin kertaa tosta. Tai kerran ainakin molemmat pellot, niin ruohoa. En uskalla yhtään sanoa, että paljon äälammasaitaus tulee syömään niitä. Oho, se on. Siellä on jotain hyppy. Homma. No niin, paljon siellä on. Siellä on nyt toi. Vettä meni 6000 litraa, 5560 on ruohoa. Mitähän me sitten keksittäis? Meillä ei oikeastaan... No sen mä tiedän, että kun... Koskas me saadaan toi myytyä? Maaliskuussa. Villaus joulukuussa, hei. Hyvä. Hyvä, kun satuin huomaamaan. En sitä paljon, mutta on se... 6 tonnia, niin... Aika hyvä. Päästään kuitenkin sinne 15 000 euroon. Otetaan ensin tää ulos täältä näin. Ei itse asiassa jätetäkään sitä tohon vaan. Vähän tänne kauemmas, niin saadaan sit helpommin kyytiin. Noin. Ja sit saadaan vielä toi toinen tuolta. Jonkunlainen traileri olisi varmaan ihan sellainen semikiva tänne. No voi nyt vitsi. Come on. Ethän se nyt voi jäädä siihen jumiin. Tietysti voisin vähän pienemmälläkin traktorilla yrittää ottaa näitä paaleja täältä, tai paaleja kuin lavoja. Ehkä tarvitsee hankkiikin joku pieni kurottaja sitten jossain vaiheessa, kun saadaan rahaa. Niin sit sen saisi noista aukoista hyvin sillä korottajalla. Noin. Sit vielä toi toinen. Niin. Se pitäisi saada tohon eteen. Noin. Lähetään katsoa, että annettaisiko meille vähän pyrkkaa näistä. Ei mennä tosta, vaan tuolta. Mut tosiaan joo. Tulevaisuuden suunnitelmia on sikäli semmosia, että... on tulossa muutto. Ja missä on maalaismarkkina? Luulis nyt ton olevan maalaismarkkina. Noni, on se siinä. On tulossa muutto ja sitten mulla on vähän enemmän aikaa nauhoitella näitä videoita ja niille, että nauhoitusolosuhteet paranee ja mahdollisesti jopa live-striimejä tulossa.
Noin, 6154 saatiin niistä. Että katsotaan, josko me saatais sitten 3-4 kertaa viikossa video ulos. Ja jos ei 3-4 kertaa saada video ulos, niin mä yritän ainakin kerran viikossa pitää live-striimiä. Oho. Katsotaan sitten, että mitä striimailla ja niin edelleen. Mut näillä näkymin muutto tapahtuu tässä syyskuun aikana. En osaa sanoa vielä tarkkaa päivämäärää. Monta asiaa, jotka vaikuttaa siihen. Mut semmoista on tulossa sitten. Tähän kanavalle semmosia muutoksia. Noin. Paljon tähän paaliin jäi? 4400. On varmaan hyvä, kun tungette päänne ihan sinne. Eikä tässä oikein muuta tekemistä ole, kun... No villasta, sais 100 vielä lisää. Sälärihusta, niin toi ei kannata vielä. Skipataan aikaa ja... Mennään tonne. Myydyt eläimet. Mitä? Ai niin jo. Enhanced Animal Modin. Just. Tää on täys. Te ootte syönyt sen. Sä oot varmaan kuollut. Säilörehu 515. Nyt sit saa sen verran, että se kannattaa jo myydä. Katsotaan säkkiä nyt. Joo, jos se paras hinta on 498, niin ehdottomasti myydään nytte. Oho. Unohdan aina välillä, että mulla on toi manual attachment käytössä, laitetaan piikit näitten puitteen alle, niin. Pysyy turvassa. Paaliin jäi vielä vähän ruokaakin. Oho. Kulkee vähän paremmin, kun pistää letkut kiinni. Otetaan säilörehua. Ei ihan saada kerralla kaikkia vietyä, mutta... Mikäs se on se? Savon sika ja nauta. No se onkin aika lähellä, eli tosta kun lähetään, niin... Joo, tää onkin kiva, kun paikat on lähellä, niin... Säilörehukin. Nopea kuskata. Saataisko me tosta hyvä kuva? Noin, hood visibility pois ja tosta noin. Hyvä. Yes. Kuvakaappaus tallennettu. Teillehän toi ei näy noin kaikki suodattimet, mitä siinä on, mutta ei siinä ole kuin pari kolme. Savon sika ja nauta siellä ostaja on, odottaa jo meitä. Sovittiin, että on 8:30 mennessä siellä eka kuormaan kanssa, niin mikäs tässä? Toivottavasti se on vaan kauppiaskin tullut itse paikalle. No ainakin portit on auki, että... Et sano, että tää oli, on aika ahdas.
No ei se kyllä on. Anteeksi, mutta... Sitten kun vaihtaa vielä oikein kärryn, niin... Saadaan mennä ihan hyvin rahaa tästä nyt. Päästään 40 tonnin paremmalle... 50 tonnin paremmalle puolelle. No, siitä tuli ensimmäistä 11 tonnia, niin... Tässä nyt menee hetken aikaa, niin... Mä pausetan seks aikaa, kunnes ollaan viimeistä kärryä viemässä. No niin, nyt ollaan viemässä viimeistä kuormaa. Sinne jäi semmonen 600 litraa, mutta... Mä nyt en ottanut siitä niin hirveitä paineita. Että sinne jäi semmonen pikkunen määrä. Sinne vaan. Päästään sinne 50 paremmalle puolelle. Noni, tilisaldo näyttää heti vähän mukavemmalta. Päästään sitten hankkii vähän lampaita ja lisää villaa ja... No, se nyt on. Semmonen homma vaan, että... Joutuu vähän kyllä sit skippailemaan aikaa. Päästään istuttaa sitä ruohoa. Mut kuitenkin, niin... Toivotaan sitä kans ruohoa. Kasvamaan. Kuten toike pelto, niin sit saadaan noille lampaille ruokaa ja pari kertaa kun vedetään, niin saadaan vähän säilörehuukin siitä ja taas lisää rahaa. Tämä voisi oikeastaan olla tuossa vieressä, kun sitä tarvii kuitenkin, niin... Sitten mä täytyy katsoa toi säätiedotus. Helmikuulle vissi oltiin vähän luvattu lumisadetta, jos mä oikein muistan. Jo helmikuussa pitäisi tulla lunta. Niin tota... Joo. Täytyy katsoa paljon tuossa on tuossa yhdessä paalissa vielä. Ruokaa, että riittääkö se noille. Paali. 670 litraa. No, toivottavasti riittää. Pitäisikö mun... Käydään ostaa parit paalit vielä. Tosta. Kaksi siihen lisään. Miks mä... Painelen tota... Pidin pikku breikit nauhoituksestani. Olin näköjään painanut to... Kartankin päälle, kun olin laittamassa aikaa takaisin normaaliksi. Mut käydään hakemaan meille parit paalit taas. Huhtikuussa vasta päästää kylvämään, niin vähän jännittää. Kyllähän tosta varmaan yhden paalin verran saisi leikattuakin tota ruohoa, mutta... Mä nyt en näe siinä mitään järkeä. Mutta mä tykkään tästä kartasta, tää on tosi mukavasti tehty, vaikka mä nyt oo tätä yhtä... Tietä tässä suunnilleen ajanut. Ehkä jossain vaiheessa ajetaan vähän muuallekin. Jos hankitaan uusia peltoja tai... Mistä sit tietää, jos me vaikka aletaan hirveästi tienaamaan... Säilörehulla, niin hankitaan toinen farmi täältä.
Ja ennen kuin joku kysyy, että aioko kylvää täällä muuta kuin ruohoa, niin joo, kyllä se on pakko. Kun eihän tääs muuten sitten ruoho leikkuu simulaattori. Sekin mut kyllä löytyy koneelta, se lawn mowing simulator, mutta en oo siihen niin hirveesti tykästynyt kyllä nyt. Se on siis varmasti ihan hyvä peli ja niin edelleen, mutta en hirveesti oo tykästynyt siihen. Täytyy myöntää. Mut käydään heittää nää paalit nyt tohon pienempää lampolaa ja mä nyt no tekis mieli ostaa niitä lampaita tonne muutama, että alkaa se villan tuotanto pyörimään. Mahutaanko me tästä välistä? Kyllä mahutaan. Noin. Sitten taas jätetään piikit tähän. Eiköhän me kohta taas jouduta hakemaan lisää. Mut kunhan me saadaan toi kunnolla kasvamaan kaikki ruoho sun muuta, niin sitten saadaan vähän enemmän rahaakin. Myytiinkö eläimiä? Ei. Ai niin, tuotantokustannukset. No ei se oo paha. Eli te ette syöne paljon mitään. No, ei se mitään. Sekin on tyhjää parempi. Saatas näistä 5 000. Mut antaa näitten nytte olla täällä. Onko mitään kurottajia? Tää jos olisi vähän kalliin tai halvempi. Mä tiedän, että tää ei oo kurottaja. Helmikuu, lumisadetta luvassa. Onks tää vettä? On, vielä on vettä. Otetaan tänne parit pikkulampaat. Saadaan villan tuotantoa tulemaan. Otetaan 10. Noin. Nyt ne saa mennä vapaasti täällä. Nyt me nähdään toi. Okei, sinne menee vähän enemmän ruohoa. Mut nää täällä vaeltelee menemään. Pysyttelee tässä aidatulla alueella. Hirveesti tekis mieli kyllä tehdä tähän. Missä se on se yksi tolppa? Hetkonen. Tässä on 1. Onko se niinku... Missä sitten se toinen alue täällä? Tässä. Tästä kun vetäis aidan, niin sit tohon portin. Ehkä ei me nyt vielä kuitenkaan aleta vetelee aitoa, kun se ei kuitenkaan ihan halvinta homma. Me saadaan sitten myöhemmin vedettyä se. Noin. Mitäs se vesi siellä? Se oli täys joo. Noin. Näette tuottavuus on 100%. Hyvä. Tää on puberteetti iässä kohta. Meillä ei tässä oikeesti oo muuta tehtävää nytte. Eihän täällä olisi mitään toimeksiantoja. Ei oo. Aika lailla niinku kaikki
Työ tyhjää. Jos me haluttaisiin joku pelto, niin tämä olisi semmoinen, mikä me ehkä voitaisiin hankkia. Tämäkin olisi se oma pikku farminsa. Tämä tosiaan olisi hyvä. Sieltä olisi kaksi peltoa. Sitten me voitaisiin laittaa jotain kylvökasvia ja niin edelleen. Tänne tosiaan, tänne siiloon jäi 661 litraa säilörehua. No niin, nyt alkaa sataa lunta. Katsotaan, tuleeko niin paljon, että tarvitsaan. Lumiauraa. Mitäs täällä näkyy? Tääkin metsäalue on meidän. Täytyy käydä kattelemaan vähän, että josko tänne saisi sitten tännekin lammaslaitumme, kun me ollaan kuitenkin Savon lammasfarmarini. Okei, eli meillä on aika iso metsäalue täällä. Tänne ei kuitenkaan niinku, no saisi tänne pellon tehtyä, mutta aika haasteellinen maasto sille. En usko, että tarvii kyllä lumiauraa. Tää pitäis kyntää. Oliks meillä kyntöaura jossain? Mä en muuten yhtään muista. Meillä ei oo kyntöauraa. No semmonenhän me voitais toisaalta nytte hankkia. Otetaan toi 9-metrinen ja tehdäänkö siitä vaikka John Deeren värinen. Välillä joku muu kuin punainen. Okei, tätä lunta tuleekin aika paljon. No katsotaan, jos me joudutaan hankkiin lumi aurani tai linkoni. Sitten hankitaan se. Oho, on muuten vahva puu. Tai puska oikeastaan. Tää ei kuitenkaan ihan mikään kevyin ole tää meidän Valtra, että vahvaa tekoa ne nykyään on. Sä vedät tää sortsit jalassa 2 asteen pakkasessa. Mikäs siinä? Mä toivoisin, että siinä uudessa Farming Simulator 25 olisi sit ihan kunnollisia niinku lumimyrskyjä. Se nyt on tiedossa kaikilla, että tornaadot on tulossa. Mutta semmoset kunnon lumimyrskyt, se olisi aika kiva oikeastaan. Sille, ettei oikein kunnolla näkisi ajaa eteenpäin. Sitten olisi tosi kiva, että jos saisi sellaisia töitä, että kun olisi niin kauheat lumimyrskyt sun muuta, niin pitäisi nyt kunnallisia teitä aurata ja niin edelleen. Eiköhän me tehdään nyt sillä lailla, että vetästään tää, kun tää vaatii kyntöä, niin saadaan paras mahdollinen sato tästä ruohosta. Niin. Tässä menee kuitenkin vielä maaliskuun ennen kuin me päästään kylvämään. Niin, no kyllä se nyt vähän hidastaa sitä tuotantoa, mutta ei paljon. Mutta saadaan sitten enemmän.
Noin. Nyt on kynnetty. Mä huomasin tuossa kesken kaiken, että peltokivet onkin päällä. Niin mä laitoin ne hetkeksi pois päältä ja katsotaan, josko me saatais noi kerättyä tosta, mitä tuolla on. Jäljellä. Mä tuosta kivipoimuri äkkiä ostin, niin... Aura jääköön tohon ja käydään hakee se kivipoimuri. Jakso alkaa kohta olla paketissa. Oho. Päästään sitten miettimään, mitä tehdään seuraavassa jaksossa. Siis kyllähän me tiedän, me kylvetään. Aloitetaan vaikka saman tien sitten siihen kylvölle, että on huhtikuu, niin päästään saman tien hommaa käsiksi. Mä mietin, että mihin meidän rahat meni, mutta sehän meni tuohon kyntöauraan ja tuohon kivipoimuriin. Laitetaan itse asiassa tuolta toi peltokivi siksi aikaa päälle, että saadaan noin kivet tosta kyytiin. Toivon mukaan ei ainakaan ilmaantunut sitten kokonaan lisää peltokiviä. Nostetaan toi ylös ja käydään ottaa vähän kiviä kyytiin. 2300 litraa mahtuu kiveä tähän kyytiin, että tämän pitäisi riittää ihan siihen, että saadaan kerralla hoidettua. Ainakin toivon mukaan. No eipä tänne ainakaan uutta ole ilmaantunut, että... Oho. Ethän se nyt sanoi, että näitä ei saa. Noni, turha ostos. Ei ollutkaan. Saadaan mene, mutta unohtu laittaa vaan päälle toi. Vähän tässä tulee nyt turhaa ylimääräistä työtä, mutta haittaako toi nyt ketään? Saattaa ollakin, että ei ihan riitäkään. Tää yksi kierros. No, sen näkee sitten. Vedetään nämä reunat tästä nyt. Onneksi mä huomasin sen ajos, ettei koko peltoa tarvi vetää. Mä pystyisin tekemään tästä kalkkia, tiedän kyllä. Mut sekin se kalkkihomma maksaa taas aika paljon. Itse asiassa en usko, että meillä olisi tällä hetkellä rahaa siihen. Eihän tää mikään kaikista levein työkalu on, mutta sillä mennään mitä on annettu. We'll be right back.
No niin. Nyt on kivet kerätty. Saadaan heittää ne pois. Saanko näitä muuten kerättyä tällä tästä? Ei saa. No ei se mitään. Hypätetään noit tohon ja sitten laitetaan peltokivi pois päältä ja tuon voi sitten suoraan myydä. Tonni siinä tuli takkiin, mutta tällaista se elämä välillä on. Ei farmaamisella kukaan maailmassa rikastu. Noin. Teillä on vettä ja ruokaa. Tuolla oli vettä ja ruokaa. Mehän voidaan sitten skipata. Oho. Meni vähän yli. Noilla on ruokaa. Noillakin on vielä ruokaa. On muuten hyvin villaa. Viedään tosta toi toinen paali. Kumpihan se oli? Tossa on 2300. Nostetaan se tohon lähemmäs, niin viedään tonne toiselle laitumelle. Suuri kysy laamasen lato. Eihän mulla ole mitään, mitä ne haluaa. Säiler, onneksi ei otettu maaliskuuhun. Vedestä saatais 80. Ei jaksa ihan alkaa juoksee edes takaisin. Villasta 9 tonnia. Joulukuussa voi muuten olla aika lailla sitten tilipäivä. Kun näiltä meinaa vähän toi ruoka loppuu nyt kesken, niin ette ole paljon vielä villaa tehneet, mutta ei haittaa mitään. Sitten vaan odotetaan yön yli. Noin. Hyvä. Sitten katsotaan. Nää ei ole kuollut. Oi vitsi. Niiltä on loppunut kokonaan ruoka. Vii hitto. Joudutaan hakemaan vielä paali. No. Tai parikin. Onks mitään alennuksessa? Toi olisi kiva. Tee rahaa. Pöyhin 9-metrinen. Mikäs meidän pöyhin? Ei meillä ole pöyhintä. No. Ei me vielä tarvita. Otetaan taas tää. Otetaan välillä krone. Käydään hakemassa ne ja sitten pistetään jaksopakettiin. Päästään sitten seuraavassa jaksossa aloittaa suoraan toi kylväminen. Oikeastaan varmaan laitan Korsplayn tekemään. No, katsotaan. Siitä saatiin ihmisvarras. Ei sieltä jäänyt mukaan. Mä niin aavistin, että toi tulee tapahtua, että se ei riitä se ruoho. No, tällaista tää välillä on. Noin. Sitten piikit levälle ja paalit kyytiin ja matka jatkukoon.
yhtään tajunnut katsoa, että paljon sillä toisella oli. No siellä on vielä 5000 litraa. Kerätään seuraavassa jaksossa kyllä hakea niille sitten ruokaa. Tosiaan joo, niin pakko laittaa ruohoa kasvamaan nyt ja tehdä molemmista pelloista heti ensimmäisenä ruohopaaleja. Sitten katsoa, että mihin mä niitä saisin laitettua. Tuonne tietysti menis, mutta se on aika ahdas tila loppujen lopuksi. Teillä ei varmaan muuten ole vettäkään. Mitäs? Teillä on vettä vielä. On teillä, mutta laitetaan vähän lisää. Eipä se nyt paljon haittaa. Eikä paljon vaivaa maksa laittaa sitä. Ha. Noin, sinne vaan. No ei tosiaan aika paljon tarvinnut laittaa. Mut hei, minä kiitän kaikki, jotka tulitte katsoa tätä touhuamista tänne Savonmaalle. Ja me tosiaan nähdään sitten seuraavan kerran tuolla Karhuvaarassa, karjatilalla siellä. Sielläkin itse asiassa taitaa olla vähän peltohommia tiedossa. Mutta seuraavassa jaksossa tosiaan aloitellaan kylvämään ja niin edelleen. Täällä olisi lannoitustehtävää. Kolmonen ja nelonen. Missäs ne on? No ne olis tossa. Ne vois ottaa kans tosta sit seuraavaa jaksoa ajatellen. No ei niistä kyllä. Melkein 5 tonnia saisi pyrkkaa. Ei päästä siis 30 tonnia. No, katsotaan sitä. Sitten seuraavassa jaksossa. Mut tosiaan, kiitoksia kaikille, että tulitte kattoo ja muistakahan pistää kanavaa tilaukseen ja peukku videolle, niin me näemme sitten seuraavassa jaksossa. Ja se seuraava jakso on tosiaan sitten Karhuvaara karjatila. Mutta näihin kuvia, tunnelmia ja lampaiden määkimisiin. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa ja se on moro!